teknologian johtajan Jean-Louis Gassén mukaan Steve Niloffia epäiltiin jo alun perin Microsoftin myyräksi hänen urakehityksensä takia. Ja se konsultoi Nokia johtoa vuonna 2010. Asiat menivät lopulta hänen ennusteidensa mukaan. Me tavoitimme Gassén Kaliforniasta. When he came to Nokia, immediately people suspected the Trojan horse. Näin karusti arvioi entinen Apple-johtaja ja Logitech-yhtiön hallituksen jäsen Nokian viimeisintä toimitusjohtajaa. It's a huge promotion from being a sort of a level 2 or level 3. He was not a level 2 executive at Microsoft, he was a level 3. So, pretty good promotion. And then, you know, I just learned, I should have known that, but he never sold his house in Redmond. He still have a house.